Ei mitä? Ei saatana jäskät. Kymmenennelle sijalle sijoittu AJJ, joka tunnetaan myös nimellä Himmo Nopea Antti. Antti sai tämän vuoden loppupuolella Unbannit Pantsolle pitkän yrittämisen jälkeen, minkä vuoksi hän ei ole kovin tunnettu nimi vielä. Ei kuitenkaan pitkään kulunut, kunnes Antti F-setti muun muassa DT:llä DMC:n ja sai muuta hulluja skoreja pitkiin high BPM stream- ja stamina-mappeihin. Voi olla, että Antti sijoittui vain 10. sijalle kyseisen pienen aikavälin takia, mutta tulee olemaan mielenkiintoista nähdä, mitä hän pystyy tekemään vuotena 2020 uuden startinsa jälkeen. On vitun paska, tää vitun mikki, kun ei pysy yhdessä kohti. No mitä helvetti? 9. sijoittui Sonoda Umi, tunnetaan myös nimellä Pesukarhu, joka viime vuonna sijoittui sijalle 2. Yhtäkkiä sijoituksen putoamisen voi selittää se, että Pesukarhu ei pelannut yhtä paljon tänään kuin viime vuonna, mutta silloin kun hän pelasi, niin se myös näkyi. Pesukarhu asetti erityisesti pitkiin no-mode-painotteisiin stamina, aim ja consistency-mappeihin vieläkin päihittämättömiä skoreja, erityisesti loft-mappeihin ja tunnetumpina esimerkkinä nykyinen Suomen top play 775 pp:tä Foreground Eclipse Song Compilation.
Härkänä numero 8 meillä on meidän ikioma Santeri. Se hurja, kaikkien tuntema tech-pelaaja Santeri P. Viime vuonna Santerin suosio ei aivan yltänyt nostamaan häntä Suomen top 10 pelaajat listalle, mutta tänä vuonna hän osoitti, miksi hän sinne kuuluu. Tuntuu, että hänellä on aivan rajattomat taidot, mitä tulee gimmick- ja tech-painotteisiin no-mod-mappeihin. Santerilta taittuu erittäin mainiosti myös rankkaa flow-aimausta vaativat pitkät stream-mapit. Tästä esimerkkinä toimii vaikkapa Suomen ensimmäinen full combo Sotarksin mappaamasta Rise My Swordista. Häneltä sujuvat oikein hyvin myös ne hitaammat, rankkaa sormihallintaa vaativat mapit no-modilla tai hiddenelläkin. Santeri on ollut monenlaisissa turnauksissa mukana ja on siis ihan kokenut pelaaja. Hän pelasi Osu Finnish Tournamentissa itsensä semifinaalekin ja on ollut Suomen maajoukkueessa Osu World Cupissa kantamassa tech-pikkejä. Tulemme odottamaan suurella mielenkiinnolla Santerin tulevia pelauksia ja suorituksia vuodelle 2020. Viime vuonna Honorable Mentioneihin päässyt Sakke näytti, mihin hän todella pystyy, jos haluaa. Siksipä hän kiipesikin Suomen listoilla vain pari kuukauden sisällä ensimmäisellä sijalle ja pääsi äänillään tälle listalle numero 7. Sakke tuli puskan takaa Suomen rank 1 jopa nopeammin kuin Miseretion tänä vuonna, ja vaikka joutuikin onnettomuuteen, missä kohti oikean kääntänsä pahasti, hän silti pystyi tuhoamaan Suomen leaderboardia erittäin nopeissa mapeissa. Sakke on myös yksi muutamista Suomen top 50, joka pelaa hiirellä, ja näytti, mihinkä asti se todella pystyy kantamaan. Lapin kuningas Tikkanen, joka tunnetaan myös nimellä Kenraali, oli viime vuoden kunniamaininnoissa, mutta tällä kertaa Tikkanen löysi itsensä 6. sijalta. Tänä vuonna Tikkanen pisteli älyttömäskoreja DT:llä, no-modilla sekä hardrockilla streampanteissa kartoissa. Ei väliä onko lovet, ranket vai unranket, kunhan BPM on korkea ja streamit pitkiä. Turnauksessa Tikkanen edusti Suomea Osu World Cup-joukkueessa ja Osu Finnish Tournamentissa hän pääsi puolivälieriin asti loser-paketin puolella. Ja vaikka Tikkanen näkyykin niitä nopeiten pois kartoissa, hän on osoittanut korkeaa taitotasoa myös pelin muilla osa-alueilla. Tuossa siellä 5 meillä on Bolex, Oleg Gamer Rolla 5, Kelpo Remak, Oleg tai se yksi Lisko-profiilikuvatyyppi. Viime vuonna Bolex sijoittui sijalle 7, mutta tänä vuonna hän kävi kovaa taistelua sijojen 4 ja 6 kanssa sijoittuen kunnioitettavasti keskelle listaa. Bolek ei myöskään päästänyt jalkaa polkijalta irti, vaikka välillä kävikin etujarrun kautta kahvitauolla Panzon ulkopuolella.
Osu Finish-turnamentissa hän pääsi Losers-semifinaaleihin asti näyttäen kuinka hän on edelleen erittäin vahva, oli kyseessä mikä tahansa mod-kombinaatio tai AR. Bolek sai pidettyä erittäin pitkään profiilissaan kaunista Legend of Millennium suoraa, joista hänen Top Dick Hard Rock Jokensa olisi ollut Suomen ensimmäinen yli 700 pp-score Hard Rockin kanssa. Bolek oli myös ensimmäinen Suomessa, joka F-setti Cookie Butter Choco-kukkien 3 modilla, ja toinen, joka F-setti Race My Swordin heti Santerin jälkeen. Ja siellä 4 meidän ikimä Dragon Mob eli Kaarlo, joka tunnetaan lauseestaan herranen aika, kello näyttää, että on multin aika tai siipihommia. Viime vuonna Dragon Mob oli siellä 6, mutta tänä vuonna sai ryömittyä 2 sijaa eteenpäin juuri Bolkin ohi, melkein tuplat siihen 9 pistemäärästä. Dragon Mob oli OVC:ssa myös 3. kertaa putkeen, tällä kertaa joukkueen kapteenina. Aikaisemmin Dragon Mob tunnettiin hänen matalastaan akkurisystään, mutta tänä vuonna käänti väitteen ylösalaisin ja sai erityisesti Love ja Unranked High BBM hyppymapeista lähes 600 BBn arvoisia skoreja. Jos modivalikossa ei ole valittuna Hiddeniä, niin ei väliä mikä Circle Size, AR tai BBM, niin Dragon Mob kyllä pelaa sen alusta loppuun. Numero 3. Vukki. Hän on edelleen listalla top 3. 2017 hän oli siellä 1, 2018 siellä 2 ja 2019 siellä 3. Vuosien vaihtuessa ja pelaajia tullessa enemmän, Vukki kehittyy samaa tahtia eteenpäin. Olipa kyseessä mikä tahansa map, mod tai kellonaika, Vukki pystyy tuhoamaan listat
ja kaikki siellä olijat. Jos Vukia pitäisi kuvailla erilaisilla lausahduksilla, ne voisivat olla muun muassa Suomen www, Speed Demon tai pienimuotoinen internet-trolli. Osu Finnish Tournamentissa 2018 Vukki sijoittui siellä 2 nipin napin häviämällä tiebreakerin. Ja nyt vuonna 2019 kävisi niukasti finaalissa Fredsidille sijoittuessaan uudestaan toiselle sijalle. Vukki edusti Suomea myös Osu World Cupissa toista kertaa putkeen osoittamalla hänen suurta osaamisaluettaan. Vukki ei ole tunnettu isosta halustaan päästä listoilla korkealle, vaan painottaa pelaamistaan enemmänkin haastavien mappien keskuuteen ja hauskanpitoon. Jos Vukki jatkaa samaa tahtia eteenpäin, emme välttämättä näe Vukkia korkealla Global PP-sijoituksilla, vaan mappien ykkössijoilla. Kiitos. Apua! Akki Jupen näyttö meni pimeäksi. Menikö Jupelta näyttö rikki? Jupe, Jup 3 kW ja Jup 3 kumivene Uppopaiste KV on toista vuotta peräkkäin listan 2 parhaan joukossa. Viime vuonna ensimmäisellä sijalla ainut henkilö, joka rikkoi 100 pisteen rajan, ja tänä vuonna toisella sijalla 101 pisteellä. Jos Jupen pelaamista pitäisi kuvata jollain tavalla, niin Jukkia lainaten sitä voisi kuvailla Jupe vastaan AR9 ja alle. Olkoot beatmap minkä tyyppinen tahansa, jos approach rate on 9,9 tai alle, niin se pelataan Hidden Hardrockilla. Ei jatkokysymyksiä. Osu Finnish Tournamentissa sijoittuminen Losersin puolivälieriin ja toista kertaa putkeen esiintyminen Suomen OVC-joukkueessa Freemod ja Hardrock-pikkinä, Jupe edelleen näytti osaamistaan konsistenssipikeissä ja accuracyssä, valloittaen lukuisien karttojen globaaleja sijoituksia. Jos nyt tulevana vuonna Jupe opettelisi enemmän hitaampia karttoja, niin Jupesta voisi tulla vahva contender ykkössijalle, mutta katsoen aikaisempaa yhden tempumpanin historiaa, mitään ei kannata pitää itsestään selvänä. Freeze nappaa tähän matsin loppuun. Mä oon ottanut ainoan breakpointin ja vie tän matsin 5-3. And Freeze does manage to hold on. He's gonna freeze, taking this point away from Jokumit. Erdo Freezed is just carrying this one so hard. He looks so solid. What is this accuracy? This is a ridiculous performance, exactly when Finland needed it. Even if he breaks now, I think he's done enough.
yksi sana. Gamers. Absoluuttinen pelaaja paistaa tämän henkilön yläpuolella. Ja tää henkilö oli niinkin hyvä tänä vuonna, että häntä syytettiin huijamisesta tosi paljon, kunnes lopulta todisti itsensä LAN-tapahtumalla vuoden alkupuolella. Viime vuonna Freeze oli siellä 4, mutta tänä vuonna ykkössijalla jopa 145 pisteellä, joka on lähes tuplat 3. sijaan verrattuna. Freezin toinen nimi voisikin olla hyvin Suomen toivo, sillä jopa Sokeakin huomasi, kuinka isossa roolissa Freeze oli tänä vuonna. Oli kyseessä Osu Finish Tournament, jossa oli ykkössija, Game Osu, jossa pääsi melkein palkintosijoille, tai OVC, jossa pelasi joka ikisessä mapissa, ja kantoi Suomeen kyllä ihan täysillä. Ei väliä minkä tyyppinen mappi kyseessä, niin se on kuin muotoiltu tämän pelaajan käsi. Ei väliä minkälainen setuppi, jolla se pelaa, niin se pelaa kuin seppä. Vitun nice.